Vettä on aina liikaa tai liian vähän kulakaivuussa. Vesi on voima, joka kuuluu maahan. Sen kanssa on opittava elämään. Ei siinä varmaan tuo pumppu ehkä ensin. Joo. Ja päivää. Täällä on aika helteinen ilma nyt meneillään. Mutta ollaan nyt tässä pääkaivuupaikalla ja ajatus on tänään, että me uppopumpulla mentäisiin tuota ojanpohjaa kaivamaan. Nyt niitä on 2 siinä, että toivottavasti se imu on riittävä, että päästään eteenpäin siinä, koska viimeksi kun mulla oli pumput, oli uppopumppu ja just se pieni tuumainen pumppu, jota tässä videollakin on näkynyt ja moneen otteeseen. Ojan puolelta monttu on jo aukastu, niin siinä päästään aika helpolla. Vähän levennetään sitä, että mahutaan siinä heiluun ja sitten mennään alaspäin niin pitkälle kuin päästään. Mitä lähempänä se on tuota monttua, niin sitä vähemmän meidän tarvii kelekkoa sitten. Ai, nyt se on valmis. Joo, ei muuta kuin mättämään. Tuosta voi jotakin ehkä, eikö myrkkiä pienemmät saa mennä. Pikkusen vaan enemmän V-painetta kyllä lentää siitä. Ammatinmiehiä. Oo. Ei laiteta edes riiloja eikä mattoja siihen, ettei vaan tuu liikaa turhaa tavaraa. Että... Ei sitä kultaa jaksa kukaan kantaa tällä pois, jos ne riilat on. Vai kultaako me kaivettiin? Aa. En tiedä, kyllä tää näyttää aika hyvältä. Tähän meillä se Samu. Niin joo. Mitäs Samuli on mieltä tästä meidän kokoonpanosta? Pientä laittoahan se vaatii, mutta minä olen kyllä aina näiden longtommien ystävä. Ne on se ainoa oikea tuotantoränni teknologia minun mielestä tämmöisen käsityömaalle. No, tämmönen tästä nyt sitten tuli. Vähän piti kyllä YouTubesta käydä kattelee, että miten se ränni oikein pitäisi laittaa. Mikäs oli se sivusto, mistä me katsottiin? Se oli joku Jomsatupe. Niin oli, Jomsatupe. Mitä me muuta tehtiin, kun katsottiin sen video? Peukut. Niin joo, me peukutettiin porukalla. Sai kertaalleen ravisteltua uudestaan. Kullahuudolta montun tyhjentäminen on kyllä yksi tuskaisen hidas prosessi, jota saa aina odotella ja odotella. Ja siinä kyllä pistetään maltti testiin, mutta kyllä se aina lopulta sieltä kuitenkin tyhjäksi saadaan. Montuja, montuja, kaivamme montuja, niin että selkämme katkee. Ilosta annamme, emme No hommat täällä on nyt käynnissä ja läjääkin valmistellaan. Siinä nyt ihan kohtalaisesti saatiin tuota vettä pois, että päästään tuota pohjaa kaivaa ja siinä nyt kiinteitä kohtia tulee tuossa niin kuin lähimmällä seinustalla. Kaivellaan tuosta sen mitä pystytään nyt. Semmonen soppeliläjää varmaan saadaan tuohon aikaiseksi ja ihmetellään sitten mikä on lopputulos. Missä se ämpärin? Ei tämä mitään välineurheilua ole. Tässä vaan testataan. Perkele.
pienten alkuvaikeuksien jälkeen ja hieman hienosäätöjen jälkeen, niin kyllä se ränni siitä kuitenkin toimintaan saatiin. Rännityksen jälkeen olikin sitten aika purkaa ja puhistaa rännit. Tällä lailla Janne säästää aikaa, että se niin kuin rysätetään rännitys ja sitten nopeasti puhistetaan ja lähdetään eteenpäin. Nyt me ollaan tehty tällä reissulla aika lailla sellainen syvä luotaus tähän hommaan. Niin ollaan tehty etsintää, katteltu paikkoja ja vähän siitä ideoitu ja sitten kaivettu monttu, testimonttuja. Kyllä. Sitten otettu näytteitä. Näin on. Sitten ollaan otettu vähän isompi satsinäytettä, sitten jos on sopiva paikka. Ja sitten ollaan vähän perehdytty tuohon vedessä räpläämiseen ja sitten tämmöiseen tuotantomalli-rännitykseen. Itellä ei ole ainakaan nyt tässä kohtaa niin kullanhuudonnosta enää sen enempää annettavaa niin kuin tästä perusperiaatteesta, niin kuin mitä tapahtuu. Joo. Kattava setti on ollut kyllä, niin kuin moneen kertaan sanonut, että on saanut touhuta. Ja oli varmaan sinällään vähän eroa tähän heittää hiekkaa. Joo, kyllä siis merkittävästi. Ja onhan tää nyt ihan eri kampe, mikä se meidän testiränni on ollut. Joo, tämä ei ole semmonen nirso. Joo, siltä se vaikuttaa. Kyllä siis jämeräoloinen kampe on ja ihan eri skaalassa, mitä se testi vähentää. Kyllä, tuossa ei kauan nokka tuhissu tuo. Ei kyllä. Sieltä voisi nyt kaajella tuolta ylhäältä asti nyt sitä vettä. Joo. Sitten seuraavaksi vähän nämä tyhjät maat tästä pois. No, se näytti iso. Mitä nyt? Tai iso ja no se meni. Nyt katsotaan sitten. Vaskaus. Ainakin se näytti kullalta, semmonen lituuskainen lehtipala. No voi perä. Hienoa. En tiedä minkälainen rituaali sitä pitäisi oikein aina tehdä, että sitä kultaa tuli. Pitäisiköhän se koittaa etsiä juupatuupasta jotain apua. Jotain samaa niin paljon. Ootapa tuota. No, se on nyt viimeinen kaivuupäivä päätöksessään ja viikko on kyllä mennyt nopeaa. Hyviä tuloksia niin kuin kaiken kaikkiaan, että jokaisesta on nyt jotain löytynyt, että ollaan niin kuin oikealla suunnalla. Kaiken kaikkiaan reissu oli sitten niin kuin näiden testikaivuuttenkin osalta niin kuin hyvä. Ja nyt tässä me aletaan laittaa kamat kasaan ja seuraava reissu sitten onkin mietinnän päällä tässä, että lähdetään piakkoon tuonne leiriin vähän elpymään ja heräile sitten huomenna uuteen päivään ja leirin purkuun. Meikäläinen kyllä nyt voittais missä märkäsukkakilpaa. Näin. Ihan hei. Vittu kenkä vuotaa kun seuras. Kyllä tänään muutanut kun meidän kultaseulat saatana. Noukit jo kaikki isoimmat, niin tultiin katsomaan kun ruvettiin Majaniemen kanssa niiden kamppeiden kanssa.
noukkinut ne kaikki peukalon paikkoja. Ei pidä paikkaansa. Ostin tätä reissua varten aurinkolasiinkin. Mä unohtanut käyttää niitä. Toki se kultasokeus sitten. Niin. Se on vähän niinku sama kuin monttuhullu. Se on niitä kultakuumeen esivaiheita. Semmonen pakonomainen kaivaminen. Loputon kaivaminen. Niin, kyllä sitä on kuule moni kaivaja menehtynyt siihenkin hommaan, kun ei oo pystynyt lopettamaan. Pidetään mielessä. Leirihommat on nyt saatu päätökseen. Kaikki on tästä nyt vähän siivoiltu pois ja sauna jää vielä pystyyn tänne sitten seuraavaa settiä varten, että on sitten se ainakin valmiina. Reissu oli maaginen, hyvät tyypit. Meillä oli erittäin mukavaa ja seuraavaa reissua ootellessa, että mikäs tässä hyvien jätkien kanssa touhuta menemään. Että reissu oli mallikas, että nyt tässä seuraavaksi vaan kiivetään autoille ja lähdetään painaa kohti etelää. Se on sit sillä lailla, että se mitä tapahtuu Naruskalla, se myös jää sinne. Montuja, montuja, kaivamme montuja, niin että selkämme katkee. Ilosta annamme, emme pihtaille.